Puhutaan sitten seuraavaksi hieman käyttäytymistaloustieteestä ja osittain myös kokeellisesta taloustieteestä. Perinteisesti taloustiedehän on perustunut tämmöiseen rationaaliseen päätöksentekoon, jota muun muassa peliteoriassa tutkitaan. Mutta sitten käyttäytymistaloustieteessä myöskin yhdistetään myöskin vähän psykologiaa ja huomataan, että välttämättä aina todelliset ihmiset eivät ihan käyttäydy samalla tavalla kuin mitä taloustiede ennustaisi. Eli käyttäytymistaloustiede pyrkii ottamaan huomioon tämmöisiä tavallaan päätöksenteon epärationaalisuuksia eräällä tavalla, mutta voi myöskin johtua ihan sinänsä rationaalisesti semmoisista kulttuurillisista tai sosiaalisista asioista, joita sitten ei pelkästään taloudellisista kriteereistä. Ja hyvin usein näitä myöskin käyttäytymistaloustieteen myötä myöskin tämmöinen kokeellinen asetelma, kokeellinen tutkimus on kasvattanut suosiota taloustieteessä, ja myöskin voisin sanoa, että käyttäytymistaloustiede ja kokeellinen tutkimus on myöskin tulleet jo varsin valtavirtaan taloustieteessä. No miten tätä nyt sitten tämmöistä niin kuin käyttäytymistä voidaan tutkia, niin esimerkiksi peliteorian keinoin, niin tässä on esimerkki tämmöisestä niin sanotusta ultimaattum-pelistä, jossa on kaksi pelaajaa niin kuin senäkin vangin dilemmassa. Ja tämä kuvio tässä kalvolla pyrkii havainnollistamaan tämän tilanteen. Eli tämä on hieman epäsymmetrinen peli siinä mielessä, että peli lähtee siitä, että pelaaja, joka kutsutaan tarjoajaksi, joka on tässä kuvion huipulla, tarjoaja saa esittää tarjouksia, että kuinka joku tietty tämmöinen tarjolla oleva rahasumma jaetaan. Ajatellaan vaikka, että meillä on nyt mahdollisuus jakaa 100 euron potti tämän tarjoajan ja vastaajan kesken. Ja tarjoaja päättää, että mikä olisi tämä jakosuhde. Ja tässä esimerkissä hän voi esittää tarjouksen 50-50, eli jaetaan tasan se rahasumma, tai sitten hän voi esittää tämmöisen 80-20 jakosuhteen, eli 80 tarjoajalle ja vastaaja saa 20. No kun tämä tarjoaja esittää tämän tarjouksen, tarjoaja ei tunne vastaajaa, eikä vastaaja myöskään tunne tarjoajaa. Tämä tehdään täysin anonyymisti. Vastaaja sen jälkeen saa tämän tarjouksen ja päätyy joko vasempaan tai oikeaan, riippuen siitä, että kumman tarjouksen tämä tarjoaja esittää. Eli tämä vastaaja on sama pelaaja, mutta sitten se on esitetty tässä kahdessa eri boksissa riippuen siitä, että kumpaan haaraan nyt sitten tämä tarjoaja valitsee, polkua seurataan. Ja sitten riippumatta siitä, että kummassa vaihtoehdossa vastaaja sitten havaitsee olevansa vastaaja on kaksi vaihtoehtoista valintaa. Hän voi hyväksyä tarjouksen, jolloin molemmat sitten pelaajat, tarjoaja saa sen ensimmäisen numeron ilmaisman summan ja vastaajalle jää tämä toinen vaihtoehto. Mutta sitten mikä tässä tekee mielenkiintoiseksi, niin vastaaja voi myöskin hylätä tämän tarjouksen. Eli siinä tapauksessa kumpikaan ei saa yhtään mitään. Ja nyt sitten mielenkiintoista tässä onkin, että kun minkälaisen summan sitten tämän tarjoajan kannattaa niin kun esittää. Tässä tulee tavallaan semmoinen trade-off, että mitä suuremman summan hän niin kuin uskaltaa ottaa itselleen, eli mitä pienemmän summan hän uskaltaa tarjota vastaajalle, niin totta kai sitä suurempi summa tarjoajalle jää itselle. Mutta tietenkin tässä on se uhka, että jos tämä vastaaja kokee sen tarjouksen hyvin epäreiluksi, eli se tarjous ei ole riittävän suuri vastaajan kannalta, niin vastaajalla on aina tämä mahdollisuus hylätä, eli ikään kuin tavallaan kostaa tämmöinen epäreiluksi kokemansa tarjous. No, tämmöistä ultimaattum-peliä on pelattu monissa tämmöisissä kokeellisissa tutkimuksissa, ja seuraavalla kaavalla mä esitän hieman tuloksia, mitkä kahdella eri ryhmälle on tehty. Eli tässä on kahden eri värisiä pylväitä. Punaiset pylväät kuvaa kenialaisille maanviljelijöille tehtyn kokeen tuloksia. Siniset pylväät kuvaa Yhdysvalloissa yliopisto-opiskelijoille
tehdyn kokeen tuloksia, kun molemmat ryhmät on pelanneet samalla tavalla tuota edellä kuvattua ultimaattum-peliä. No, tässä kokeessa pelattu peli on siinä mielessä hieman laajempi, koska edellisessä havainnollistavassa esimerkiksi oli kaksi vaihtoehtoa, mutta tässä tapauksessa tämä tarjoaja saa valita tämmöisestä 10 euron tai 10 dollarin tai mikä ikinä tämä onkaan, tämmöisen 10 prosenttiyksikön väleillä. Eli täällä on vaihtoehdot 0, 10, 20, 30, 40, 50 on tässä vaaka-akselilla. Eli minkälaisen osuuden tästä kokonaispotista tämä tarjoaja tarjoaa vastaajalle. Eli tämä vaaka-akselilla esitetty numero kertoo sen, että mikä olisi se tarjottu osuus sille vastaajalle. Eli se tietenkin tarjoajalle jää sitten 100 miinus toi osuus. Eli tämä oikeanpuoleisin 50 kuvaa sitä, että annetaan tämmöinen tasajako 50-50 molemmille sekä tarjoajalle että vastaajalle. No sitten tuo pystyakselilla, toi hyväksyneiden vastaajien osuus prosentteina kertoo, että kuinka suuri osuus niistä vastaajista on hyväksynyt tarjouksen ehdolla, että tarjottu osuus on esimerkiksi tuo 50. Eli tästä kuviosta nähdään, että jos nämä tarjoajat on ehdottaneet tämmöistä tasajakoa, niin 100% vastaajista on hyväksynyt tarjouksen. Se on tietenkin edullinen sekä vastaajalle että tarjoajalle. Molemmat luonnollisesti tyytyvät siihen. Mutta sitten tietenkin tällä tarjoajalla on mahdollisuus myöskin käyttää hyväksi tätä tilannetta, että hänellä on se ensimmäinen siirto ja hän pystyy päättämään sen ehdotetun jakosuhteen. Eli tietenkin sitten osa tarjoajista voi olla ikään kuin hieman ahneempia ja tarjota pienempää osuutta potista. Eli tämä kuva sitten kertoo, että miten tämä sitten hyväksyttyjen tarjousten osuus pienenee, kun tämä tarjottu osuus potista laskee. Ja nähdään, että molemmissa ryhmissä sekä kenialaisviljelijöillä että yhdysvaltalaisopiskelijoilla tämä osa vastaajista ei enää suostu hyväksymään tarjousta, kun se osuus potista on pienempi kuin 50%. Eli osa näistä vastaajista hylkää silloin tämmöisen pienemmän kuin 50%. Se havaitaan molemmissa. Eli osa näistä vastaajista kokee sen tavallaan epäreiluksi sen ehdotuksen. Ehkäpä jopa loukkaantuu siitä, että heille tarjotaan pienempää kuin puolet siitä jakosummasta. Mutta tässä kuviossa, mitä tämä pyrkii esittämään, niin havaitaan mielenkiintoinen tämmöinen kulttuuriero yhdysvaltalaisopiskelijoiden ja kenialaisviljelijöiden suhteen. Todennäköisesti kenialaisviljelijät on hieman homogeenisempi ryhmä. Yhdysvaltalaisopiskelijoita varmaan on monista eri etnisistä taustoista. Mukana on varmaankin myöskin ulkomaalaisia opiskelijoita. Mutta siitä huolimatta niin mielenkiintoisesti tämä kenialaisviljelijät hylkäävät paljon suuremman osan tarjouksesta, kun tämä tarjottu osuus potista pienenee. Eli jos tarjottu osuus potista on vain 10% tai 20%, ainoastaan hyvin pieni vähemmistö kenialaisviljelijöistä suostuu hyväksymään tällaisen tarjouksen. Eli he selkeästi ehkä kokevat sen jollakin tavalla epäreiluksi ja rankaisevat silloin myöskin sitä tarjoajaa. Ja tässä voi olla taustalla jonkinlaisia tämmöisiä sosiaalisia normeja. Sen sijaan yhdysvaltalaisopiskelijoista, heistäkin hyvin suuri osa hylkää tarjouksen, mutta kuitenkin edelleen yli puolet vastaajista suostuu hyväksymään niinkin alhaisen kuin 10% potista, missä havaitaan suuri ero noihin kenialaisviljelijöihin. Tämä saattaa ehkä kieliä siitä, että tietenkin Yhdysvalloissa tuloerot ja varallisuuserot kuuluvat maailman suurimpiin, eli ehkä yhdysvaltalaisopiskelijoilla on tavallaan jollakin tavalla kokemusta tai he ovat tottuneet siihen, että välttämättä kaikki talouden hedelmät ei jakaudu tasa-arvoisesti kaikkien kesken, eli he pystyvät sitten ehkä hyväksymään tämmöisen
hyvinkin epäsymmetrisen potin jaon. Ja edelleenkin näissä kaikissa tosiaan nämä vastaava ja tarjoava eivät tunne toisiaan, eli he ovat täysin anonyymejä. Ja tietenkin, jos mietitään, että mitä sitten tämmöinen puhtaasti talousteoria ennustaisi, eli tietenkin, jos vaikka mietitään peliteorian näkökulmasta, niin totta kai 10% potistakin on parempi kuin 0% potista, mikä se hyvänsä olisikaan. Tämä 10 euroa on suurempi kuin 0 euroa. Eli sinänsä naivisti tietysti talousteoria ennustaisi, että joka tapauksessa tämä vastaaja hyväksyy tarjouksen aina, kun tarjotaan joku positiivinen osuus potista. Ja tavallaan siinä mielessä tämä peliteorian kannalta tämä tämmöinen ultimaatum peli aina olisi tavallaan dominoiva strategia hyväksyä tälle vastaajalle ihan mikä hyvänsä pienikin osuus potista on parempi kuin ei mitään, jolloin taas sitten tämän tarjoajan kannattaisi oikeastaan tarjota vain hyvin mitätön summa. Mutta tämäkin kokeellinen tutkimus havainnollistaa, että tosielämässä ihmiset ei välttämättä käyttäydy sillä tavalla kuin mitä tämmöinen yksinkertaistettu peli havainnollistaisi. Eli myöskin tämmöiset semmoinen kokemus, että onko joku tarjottu sopimus reilu tai epäreilu, saattaa johtaa siihen, että sinänsä niin kuin tuottavakin tarjous saatetaan hylätä, jos se koetaan jotenkin epäoikeudenmukaiseksi. No, tarkoitus ei ole sanoa, että kumpikaan näistä esimerkiksi tässä tarkastelluista kenialaisviljelijöiden tai yhdysvaltalaisopiskelijoiden ryhmistä olisi vastannut paremmin oikein tai enemmän oikein tai enemmän väärin, vaan tämä on vain mielenkiintoinen tämmöinen kulttuuriero, joka havaitaan tämmöisessä kokeellisessa tutkimuksessa. Ja sinänsä on niin kuin hyvinkin ymmärrettävää, että sitten semmoisista tämmöinen kun tarjoutuu mahdollisuus tavallaan jättää tuommoinen epäreilu tarjous hyväksymättä riippumatta siitä, että mikä se oma tulotaso on. Että voisi olettaa, että tietenkään en tiedä tarkemmin, minkälainen on kenialaisviljelijöiden varallisuustaso, että kuinka paljon tuommoinen 10% potista hyödyttäisi heitä sitten todellisuudessa. Ehkä yhdysvaltalaisopiskelijoiden varallisuus ja tulotaso on sitten keskimäärin alhaisempi, että heillä ei ole varaa hylätä tuommoista pientä tarjousta. Eli tässä tavallaan tämä vaikeuttaa myöskin tietenkin tämmöistä vertailua. Mutta joka tapauksessa että tässä tämmöisissä tutkimuksissa havaitaan ihan systemaattisia eroja eri ryhmien ja eri kansalaisuuksien välillä, mikä ehkä voi johtua tämmöisistä sosiaalisista normeista. Ja mainostan vielä lopuksi, että jos tämmöinen kokeellinen taloustieteellinen tutkimus kiinnostaa, niin itse asiassa meillä on Turun yliopistossa taloustieteen laitoksen ja valtio-opin oppiaineen yhteinen tämmöinen PCRC-päätöksentekolaboratorio, jossa tehdään tämän tyyppistä kokeellista tutkimusta. Ja jos teitä kiinnostaa osallistua tämmöiseen tutkimukseen, niin voitte ilmoittautua vapaaehtoiseksi. Tuosta löytyy linkki tai voitte hakea Googlelta. Eli tämmöisessä usein tehdään ikään vähän tuon edellä kuvatun kaltaisia päätöksentekokokeita, jossa myöskin yleensä sitten näille kokeeseen osallistujille maksetaan jonkunlainen palkkio, jotta se päätöksentekotilanne on ihan todellinen ja et ei pelkästään niin kuin tämmöinen hypoteettinen, vaan ihan todellakin. Sitten esimerkiksi tuossakin Ultimaatum pelissä yleensä ne sitten, jos tarjoukset hyväksytään, niin ne osallistujat saavat sitten pitää sen palkkion itselleen. Eli tämän tyyppistä tutkimusta myöskin tosiaan Turun yliopiston taloustieteen laitoksella tehdään nykyisin ja se on tuottanut myöskin ihan mielenkiintoisia tutkimuksia ja julkaisuja. Hyvä. Palataan sitten kakkosluentojen aiheisiin sitten seuraavilla videoilla. Kiitoksia ja moi moi.